kolmikas viimeksi Joensuussa vieraan ja ottelu päättyi kotijoukkueen 7-2 voittoon. Toivotaan samanlaista lentoa tänäänkin. Kannustetaan jäälle kotijoukkue Joensuu, Joki, Poja! Maalivahdit Antti Remontiola ja Timo Niemi. Kenttäkärajat Matti Koistinen, Martin Sjakodes, Jarkko Immonen, Juuso Rajala, Otto Karvinen, Roope Ranta, Esa Lehikoinen, Heikki Puustinen, Ville Halonen, Aleksi Elorinne, Matti Näätänen, Tuomas Huhtanen, Jani Oinonen, Janne Niva, Jesse Jouranainen, Oula Uski, Ilmari Pitkänen ja Joona Karepaara. Jokin poikkien avauskoko Fanoiman kamppailuun. Maanisulla aloittaa tänään numero 31, Timo Niemi. Vasen puolustaja numero 23, Aleksi Elorinne. Oikean puolustaja numero 4, Martin Sjakodes. Vasen laita hyökkää numero 14, Heikki Puustinen. Oikean laita hyökkää numero 10, Otto Karvinen. Ja keskushyökkäjänä aloittaa suoraan Korkiorannan metsistä, numero 47, Oula Uski! Viihtyisää keskiviikkoiltaa, tervetuloa Penkkimäelle. Ottelu isäntänä tänään A-kuivaus Oulu ja vastaajaksi saapuu pudottamaan Tuomas Konttinen.
pelissä mukana Dugan, Kinsey Pank, Vietnam, Saan Linko. Jatalla Sarjana Maikon paikalla palvelee Bretax-yhtiölle. Come on.
Mestis TV-mainoskatko.